Elikkäs Cuba Libre. Sitruunaa. Löytyy Coca-Cola juomaa. Tyrkissä. Jossain lukee, että Coca-Cola juoman pH-arvo on noin 2. En tiedä pitääkö paikkansa. Jos pitää, niin sitten se on aika hapukasta. pH-paperia löytyy, että saatan mitata ehkä. Lasi. Cuba Libre yleensä nautitaan kuulemma highball-lasista. Tämä ei ole sellainen ilmeisesti, mutta jau! Hieno lasi. Ja rommi. Ostin tämmöisen Bacardi Black rommin. Ensin mietin, että otanko kirkasta Bacardia vai Havana rommia. Keskustelin aiheesta alkomyyjän kanssa ja että no, päädyin tähän Bacardi Black. Se on musta niin kuin mun sieluni. Jau! Rock and roll. Jau. Tämä on makeampaa kuin kirkas rummi. Makeutta löytyy noin 15 grammaa per liter. Joo, näytinköhän meidän nää, en vissiin. Löytyy mustaa pilliä. Au! Sitten löytyy oikein erikoispilliä. Jau! Oh yeah! No. Löytyy liukuvoidetta, jos tarvii johonkin joskus. Paras kahvi on Löfbergs Crescendo Extra Strong Roast Level, eli tumma paahto löytyy. Sitruunat piiluun. Sitten hammasharja. No, tiedättekö mikä täältä pistää? Jau, wow, yes! Se on ET. Lapsilta kielletty versio VHS-videona, totta kai. Olettaisin ainakin, että tämä on sensuroimaton. Tästä myöhemmin on julkaistu versio, missä on sikkojen aseet sensuroitu ja laitettu jotkut radiopuhelimet niiden tilalle. Yes. En hyväksy. ET VHS-video. Ai niin. Oh yes. Tsekatkaas tämä. Elikkäs hologrammi. Mitä vittu? Oh shh. Noniin. Noniin. Löytyy kasettia. Juice. Adam Ant. Miami Vikke. Guns N' Roses. Use Your Illusion 2. Se kasetti. Captain Chuck. Mukavan näköinen kansi. Terveisiä Nestorille. Jerkki! Cool Dance. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä, Raptori. Moi. Elikkäs. Moi. Terveisiä kaikille naisille, jotka rakastaa mun munaa. Oh yeah.